Tuomas Milano ja Riku Rantala. Ollaan itse asiassa skrivattu aika paljon siitä, että miten tietysti Safka on kaikella tavalla. Meillä on ollut tämä osin huumorisyistäkin ja opetusohjelman syistä tämä tämmöinen hämmästyttävän Safkan kulma. Mutta kyllähän Safka joka tapauksessa tosi makea tapa tutustua johonkin vieraaseen kulttuuriin, kun siihen konkreettisesti joutuu ottamaan sen vieraan kulttuurin sisäänsä. Ja myös jollain tavalla asettuu sen armoille, että joutuu laskeutumaan sieltä omasta norsulutornista alas ja menee siihen paikallisen tasolla ja tekee asioita niin kuin ne tekee, niin se on tosi mahtava tapa päästä kulttuuriin sisään. Teillä on erittäin tiukka eettinen näkökulma ruokaa, ravintoa ja ruoan tuotantoa. Yksi otsikko, joka itse asiassa feiraantui kirjasta, kuvastaa aika hyvin, Babylonin paskaruoka. Kyllä. Mistä siinä on kysymys? Teillä on hyvin, hyvin kriittinen näkökulma länsimaiseen ruokaan. Niin, me muutettiin se vedätysmätöksi, koska siinä kysymys on nimenomaan vedätyksestä. Tämä on tämmöinen Baabeli-projekti. Baabel on tässä nyt hyvin tämmöinen kuvannollinen rastafari-näkemys modernin kulutusyhteiskunnan huonoista puolista. Ja, siinä on siis kelana se, että meillähän myydään ja meille tuputetaan sellaista sapuskaa tuossa kaikissa noissa lähikaupoissa, mistä ympärilläkin on jokaisessa paikassa Suomessa tai muissakin länsimaissa, niin sellaista safkaa, mikä ei oikeasti ole, mitä sen annetaan ymmärtää, että se on. Vaan se on aika paljon muutakin, kemiallisia yhdisteitä, käytännössä ihan selkkaa vedätystä. Kyllä kaikki niin kuin perustuu tämmöiseen suurempaan vedätykseen, joka itse asiassa alkoi jo Baabelin, eli Babylonin valkoisista jauhoista, kun ymmärrettiin ottaa se niin kuin sisinkierros pois, jossa oli kaikki ne hyvät ainekset, niin se materiaali, se ne hyvät ainekset myös pilasi ne valkoiset tai oikeastaan jauhot. Ja sitten kun se otettiin pois siitä, niin sitä pystyttiin kuljettamaan määrättömän pitkiä aikoja ja siitä saatiin ensimmäistä kertaa todella hyvät voitot. Ja sen jälkeen tämä ikään kuin ruoan jatkaminen ja siitä ravintoaineiden poisottaminen on siitä se aloitti niin kuin tämän esiinjuoksunsa. Ja sen jälkeen on jatkunut tämmöinen systemaattinen vedätys kaikessa, mitä suuhun panemme. Ainoa ruokakulttuuri maailmassa, joka perustuu maksimaaliselle voitontavoittelulle, ja se ei yleensä koskaan kulje ihmisten kanssa niin kuin optimaalisen terveyden kanssa. Minkälaisia ruokia ja elintarvikkeita meidän sitten pitäisi käyttää? Tai itse asiassa löytyykö Suomesta, Helsingistä, länsimaista ylipäätään semmoista ruokaa, mitä oikeasti löytyy? Kyllä sitä löytyy, mutta se vaatii tietysti vähän enemmän vaivaa. Eli se ymmärretään kyllä hyvin, mitä siitäkään mitä Jeesuksia olla tai että pystyttäisiin. Jos on kiire tai on vähän fyrkkaa, niin kyllä se aika usein se käsi sinne eineslaarille menee. Mutta itse asiassa halvalla kyllä saa puhtaita ravintoja. Ne on kaikki sellaiset paikat kaupoissa, missä ei mainosteta yhtään. Ne hyllyt ja ne tuotteet, missä ei lue, että heitä on helvetin terveellistä, niin ne on just niin terveellistä. Meidän kirjan perusteella globaali epätasa-arvokin on paljolti ruoan tai ravinnon tuotannosta kumpuva seikka. Se, että etelässä, maapallon etelä on siis niiluillaan ja täällä pohjoisessa, niin kuten sanotte, illopäälliköidään. Pystytte jotenkin tiivistää, että mistä tämä tuhansia vuosia toki kestänyt historia on saanut alkuunsa, on kehittynyt. Aloitatko blastauksen? Alkaa blastaamaan. Nyt tuossa on yksi luku tosiaan, joka käsittelee Safkan historiaa. Ja se on ollut meilläkin. Tietysti me ollaan aina jouduttu reissun päällä miettiä aika paljon, mistä mahtaa johtua. Tai siis jokainen, joka matkustaa ja näkee paikkoja, jossa asiat on huonommin tai köyhemmin kuin täällä, niin miettii, mistä asioista se voi johtua ja minkälaisia syitä siihen löytyy. Ja nykymaailmassa, kun tietysti tämä maailma monikulttuuristuu koko ajan ja se tietysti sen mukana voi tulla vähän jotain ongelmiakin, joskus aina tämmöiset tutustumiset on välillä vähän hankalia, niin on tullut vähän semmoinen tyhmä mentaliteetti, että me halutaan, tai jotkut haluaa hirveästi korostaa sitä, että hei, me ollaan niin helvetin hyviä täällä, me ollaan vaan rikkaita, että kaikki haluaa tulla tänne turvaan ja että niin kuin ne muut on ihan paskoja ja surkeita, että niillä on huono kulttuuri tai jotenkin muuten tyhmiä, että kun ne on niin köyhiä, että me ollaan parhaita.
Itse asiassa sitten, kun me tätä asiaa tarkemmin tutkittiin, niin selvisi niin tosiasioita siitä, että mihin tämä kaikki perustuu. Ja kyllä se perustuu vain ihan valitettavasti lottovoittoon, että sääkää. Toiset on voittanut arpaisessa, toiset ei. Eli kun Safka aikoinaan lähdettiin 10 000 vuotta sitten tekemään ekaa kertaa, että ihmiset sitä ennen kaikkialla eli aika samalla tavalla, metsästi ja kerää. Samalla tavalla kuin nyt kun me ollaan käyty Papua viidakoissa, niin se nykyäänkin vielä tekee. Ne jalkaa niin ehkä pikku puutana siinä. Ja vähän niin kuin viljelee jotain hedelmäpuita ja niin edelleen, mutta että periaatteessa sama meininki kuin 10 000 vuotta sitten. Mutta silloin tapahtui Euroopan lähellä tuossa Lähi-idässä silleen, että alettiin kesyttää viljakasveja. Sitten opittiin tekemään viljaa, jotenkin safka oli enemmän kuin tarve. Joten kaikki ei tarvinnutkaan joka päivä tehdä duunin sen safkan eteen, ne alkoi keksiä ja ne alkoi mietiskelemaan. Tuli byrokraatteja, tuli johtajia, johtajat organisoivat, isot maat söi ja organisoivat määrää. Eli sitten tuli keksijöitä, keksijät ei tarvinnut raataa pelloa, keksiä, syntyi lukutaidot, syntyi kaikki teknologiat. Ja sitten alkoi kesyttää eläimiä, koska siellä sattuu olla kesytettäviä eläimiä, ei Australiassa se ollut. Ei siellä ole yhtään sellaista eläimiä, jota olisi voinut kesyttää. Joten sen takia aboriginaaleille ei tälläkään hetkellä ole siellä niin kuin omia satelliitteja laukastaan tuonne taivaalle, koska niillä ei myöskään ollut sitä samaa kehitystä, mitä täällä on käydä. Okei, ihmiset rupesivat elämään eläinten kanssa samoissa taloissa, ne asuivat samassa majassa, ehkä joku nauta tai jotain lampaita. Ne joutuivat vaikutuksen alle, niin kuin muistatte sikainfluenssa, nyt oli tämä viime flunssapiikki, niin nehän tulee nämä virukset eläimistä ihmisille. Kun nähtiin 10 000 vuotta tai useamman tuhannen vuoden ennen kuin missään muualla ehti jo saada vastustuskykyä näistä eläinten viruksista. Ja sitten kun 1500-luvulla lähti konkistadorit Espanjasta Etelä-Amerikkaan tappaa intiaaneja, niin ei ne tarvinnut tappaa, kun niiden mukana tulee taudit, mihin ne itse ei kuollut, niin 95% alkuperäisistä asukkaista kuoli siihen. Sen takia kävi niin päin, että ei tullut mustamies Afrikasta tai intiaani Etelä-Amerikasta ja alistanut koko Eurooppaa. Vaan kävi just toisinpäin, ei siksi, että kumpikaan olisi jotenkin huonompi tai parempi, vaan ihan vaan sen takia, että toisessa sattuu olla tämä kehitys, mikä johtuu kaikki safkasta. Pitkä story, mutta näin se on. Oliko kiinnostavampi hissan tunti kuin koskaan? Riku voi tulla teille sijaiseksi seuraavaksi. Lukekaa tuolta ja pistäkää hissamaikka koville. Hei, taas vilahtui Papua uusikin, joka tuntuu olevan sellainen niin kuin ravinnollinen taivas. Siellä on kuitenkin väestöä paljon, muutamia tuhansia tai jotain. Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla pelkästään on miljoona ihmistä, Mumbaissa 16 miljoonaa. Olisiko tällainen niin kuin eettisempi ravinnon ja ruoan tekeminen mahdollista tässä tilanteessa, missä meitä ihmisiä on vaan niin helvetisti täällä pallolla? Aika on pakko hetki, koska meitä on mitä meillä on 2050 meitä on yli 9 miljardia. 9,1 miljardia ihmistä ja siinä vaiheessa, kun kaikki haluaa yhä enemmän ja enemmän lihaa, niin se, itse asiassa se skenaario on täysin mahdoton. Eli jokaisen tulee ruveta syömään esimerkiksi lihaa paljon vähemmän. Ja oli tosi mielenkiintoinen juttu, kun tein tuohon semmoisista skenaarioista, tulevaisuuden skenaarioista, yhden semmoisen boksin, niin oli tuli eteen semmoinen kuin keinoliha, eli liha, joka kasvaa koeputkissa ja petrimaljoissa, sitä tehdään jo tällä hetkellä sian kantasoluista. Paljon maksaa yksi piiri? No tällä hetkellä maksaa jonkun miltsin, mutta sinne voi mennä kemian luokkiin testailemaan, ottaa joku pienen piitin tuosta kynnealta ja katsoa, että rupeaisi kasvaa petrimaljossa kantasoluun. Siinä olisi kyllä semmoinen mahdollisuus ratkaista tuo maailman ruokapula. Niin kuin tuossa puhuttiin noista hyönteisistä, niin ihan oikeasti se voi olla niin, että jos menee veikkaus, mä en metsä, jos tekee nyt ennusteja, 30 vuoden päästä kaikki menee silleen, että Mäkki mainostaa Ronald McDonald vetelee noista jauhutuista heinäsilkoista tehtyjä pihviä välisellä burgeria ja kaikki myös. Sä oot, miksi otetaan ikinä aikaisemmin? Siinä on yhtä paljon proteiinia, tai itse asiassa enemmänkin proteiinia kuin ihan. Ja sä oot rikas mies, koska sä keksit aloittaa kaiken. Niin totta, mä en ainakaan sitä Mäkille, vaan tuolla mun hommat ihan rikuburgerit. Aloitan tosta Tixin Elvis-näkärin mielestä. Oy Riku Chips AV. Mut siis ihan oikeesti, tää on totta, eli kyllä se on ihan vinha juttu, että eihän tossa sanotaan 30-40 vuotta sitten, silloin kun meidän vanhemmat on ollut skidejä, niin ei ne ole syönyt niin paljon lihaa kuin syödään nykyään, että tarvii näin paljon, se on ihan turhaa. Samoin kuin kaikki pikaruokahan sisältää nykyään lihaa, sekin on turhaa. Ainakin kirjan perusteellahan teillä tuli selkeästi vähän täällä niin vastakkainaan, että sä oot niin lihansyöjä ja tuuna selkeästi kasvissyöjä,
niin kirjahan etenee dialogin muodossa, eli kyllä Tunne keskustelee keskenään ja selkeästi te olette niin kuin tukkaluottoisilla, verbaalisilla tukkaluottoisilla myös toisenkin kerran. Onko se kuinka paljon niin kuin kelattu juttu, että saatte semmoista jännitettävää, että oletko oikeasti ihastunut tässä kasvissa? No, siis todellakin, ja näistä asioista myllytellään niin kuin lähes joka päivä, ja Rikulla onkin semmoinen pieni boksi semmoista Joe Blasco-nimistä voidetta, kun siellä on silmät pandana koko ajan. Se on saanut mun pientä mavasikeria naamaan näistä asioista. On voinut käydä hehtaarin kukalle toisikin päin. Niin, mutta totta se on, että mäkään olen tässä vielä vaikka tuossa. Tämä kirja kyllä aika vastaan sanomattomasti perustelee, että lihansyönti on vähennetty. Mä oon myös tehnyt sitä, mä oon vähentänyt. Sieltä kuitenkaan lopettamassa. No, lopettanut sitä vielä. Ehkä joku päivä sekin tulee eteen, mutta sitä ennen kyllä mä pyrin muuttamaan kyllä niitä ostojuttuja ja hankkimaan luomua ja muuta paremmin kuin aikaisemmin. Niin, sitä myöskin on kysymys, mitä on konkreettisesti se, mitä niin kuin itse kukin täällä voi halutessaan tehdä. Esimerkiksi ostaa luomuruokaa, mitä muuta. Niin, no, se on yleensä vähän kalliimpaa, mutta se muuttuu sitä halvemmin, että useimmista alkaa ostaa. Sitten toinen on tuossa lihapuolella esimerkiksi, niin vähentää lihansyöntiä, vaan vähentää sitä, niin se ei ole vaikuttaa aina paljon. Sitten kun laittaa siihen vähän lisää kalaa, niin alkataan hiffaa, miksi Japanissa eletään niin paljon pitempään kuin täällä, koska ne syö niin paljon enemmän kalaa. Ja sitten taas kalaa löytyy vaikka mitä kotimaista visua, mitä ei ole mitenkään ympäristön haitallista tai vastaan. Siihenkin löytyy tuot ohjeet, mitkä kalat on hyviä. Eli kyllä tässä niin kuin on, mutta että ehkä se meidän juttu on siinä, että kasvissyönti on mielenkiintoinen homma. Tässä oli tämä koulujen kasvisruokapäivä, muistatteko, että ainakin Helsingissä oli, mä en tiedä, että Vantaa ollut siitä mitään keskustelua, mutta siitä oli noin vuosi, kun siitä oli puhetta. Viime keväänä se on. Hirveä halo nousi, kun piti yhtenä päivän viikosta olisi ollut vegesafkaa koulussa. Niin okei, itse en ole koululainen enää, mutta kyllä muistan, että silloin kun mä olen lama-aikaa yläastetta käynyt, niin kyllä siellä on todellakin ollut joka viikko lihattomia päiviä, muun muassa pinaattisoppapäivä. Hernekeittoa, jossa oli porkkanaa, ei ihan. Niin. Niin kysymys kuuluu, että mitä haittaa siitä, että mitä ihmeellistä muutosta siitä olisi tullut. Ja se on ehkä enemmänkin se, että kasvissyö ei niinku vegetunnat, jos ne on vähän ärsyttäviä välillä, kun ne on niinku tavallaan niin hirveän hyviä ihmisiä, mitä ne onkin. Mutta ne on tehnyt isoja ratkaisuja tässä asiassa, on oikeita konkreettisia toimia, mikä on arvostettavaa, mutta joskus ehkä se kasvissyöjä ei osaa kertoa lihansyöjälle, että miksi pitäisi syödä vähän vähemmän lihaa. Se alkaa niin ärsyttämään se kasvissyöjäkin lämpimä. Katsotaan nyt sitten tämän jälkeen. Niin. Mutta tuossa kirjassa on niin ehkä sitäkin asiaa käsitelty, että keskustellaan siihen Facebookin kirjaan. Mitä me nähdään toisaan? Hei, teidän ohjelmaformaattinne puolesta, ja siksi olette travelereita, niin iso osa, tai itse asiassa pientä, muutamaa yksityiskohtaa lukuun ottamatta nämä mielenkiintoiset kuumottavat ja yrittävät saattaa jostain niin kuin hyvin kaukaa meidän vieraista kulttuureista, Papua Uudesta Gineasta ja milloin mistäkin. Mutta Suomihan ei suinkaan ole vajaa näistä niin sanotuista yrittävistä safkoista. Sitten muutama esimerkki, että mitä täältä niin kuin omasta maasta löytyy sellaista, mikä voisi kuvottaa montaakin vierasmaalaista ja itse asiassa meitä itseään. Niin, vierasmaalaisia. No se on tästä kulttuurisidonnaisuudesta kertoo se. Kuka näki uutisen tuossa jokin aika sitten, joka käsitteli poronlihaa ja Britannian Lidl-kauppoja? Muutama on nähnyt jo. Eli siis kävi näin, että Britanniassa, Englannissa Lidleissä oli yhtäkkiä jostain syystä poronlihaa siellä hyllyssä ja se järkytti siellä ihan suunnattomasti joitain ihmisiä. Kuvitelkaa. Ja sitä voisi ehkä verrata. Se on melkein sama asia kuin tuossa Alepassa olisi kissanlihaa yhtäkkiä myydyssä, ja siitähän joku vetäisi siitä niin kuin herneen enää, se on ihan selvä asia. Mutta miten se voi suomalaisen mieltä, sehän on ihan älytön. Kyllähän se on, mutta ajatelkaa nyt, että niin kuin brittiläinen pieni lapsi niin kuin kuuntelee ensin joulusadun Petteri Punakuonosta, ja sitten sen jälkeen menee kauppaan ja näkee Petteri Punakuonon siellä. Slice. Kyllä, erilaiset. Varmaan vielä semmoinen Petteri Punakuono henkinen kuvakin siinä. Kyllä se on jopa hooseempaa kuin kissanlihan paketti. Niinpä, eli kyllä siitä näkee sen kulttuurisidonnan sama amerikkalaisille. Että se on yksinkertaisesti se on Disney-elokuvien satuhahmo, ihana pörriäinen pörhe ja semmoinen jutuinen sarvieläin. Ei sitä vaan saa syödä, ei se kuulu syödä. Se on yksi sitten salmiakki, on sellainen, mitä mekin aina roudataan messissä vähän niin kuin koti-ikävä syistä. Me ollaan aina tyrkyttämässä sitä, niin kuin suomalaiset yleensäkin on aina tyrkyttämässä salmiakkiä kaikille ulkomaalaisille. Ja suurin osa ei todellakaan diikkaa siitä, vaan räkii se helvetti. Ja
vaikka se mitään, tietysti mitään suunnattoman yliottavaa, mutta pahaa. Se on niin kuin, jos ei siihen ole totta. Kaikki on kulttuurisidonnaista. No entäs jotain semmoista vähän historiallisempaa safkaa täältä Suomesta, mitä ei enää tehdä, mikä luultavasti yrittää meitä kaikkia. Joo, me ollaan kokeilemassa. Tuossa löytyy resepti jo, mikä tullaan testaamaan hyvinkin pian tässä tulevan talven aikana. Jahka hylkeen metsästysaika alkaa. Mutta me tehtiin tämmöistä haastattelututkimusta, me kyseltiin jengiltä, että mikä on se yrjöttäinen suomalainen saapunut. Siellä tuli normaaleja verilättyjä ja palttuja, tämmöisiä meriruokia. Sitten tuli näitä tämmöisiä juusto-piimävelli-juttuja jostain Pohjanmaalta, mutta sitten se kaikista yöreipi oli nimeltään Risa Sherpa. Ja se on itäisen suomalainen. Ei Sherpa, vaan Risa Sherpa. Se Risa on niinku hylkeen lihaa. Ja tämä on siis itäisen suomalainen saaristosta tuolta Kymen edustalta Suursaaresta ja sieltä päin, mikä nykyään Venäjällä, mutta siinä ympäristössä, niin kun jengi asui siellä saarissa, niin nehän ei päässyt tietenkään, kun oli just tämä keli kuin nyt, niin nehän ei päässyt liikkuu sieltä juurikaan, että niin oli niin sitä suolakalaa ja tietysti jotain perunoita ja muita, mutta muuten safkalle vähissä, ja nyt sitten hylkeitä metsästetään myös. Ja se hylkeen rasvahan haisee aivan kauhealta. Se on sellaista niin kuin kalan ja kissan raadon niin kuin sekoitettu spräkäri kananmuna, kaikki mahdolliset syvätsä. Hirvittävä dunkkis. Ja sitä pitää keittää ihan mielisairaan kauan, jotta se haju häviää. Sen jälkeen se ilmeisesti on ihan hyvää. Ja sitä pahin versio tästä keitosta on se, joka tehtiin hylkeen räpylä. Joo, hylkeen räpylä keitto. Sitä tulemme tuossa testaamaan. Eli siis niin, tämän ohjeen mukaan niin mielettömän kauan 3 tuntia. Niin, no joo, 3 tuntia, mutta siis verrattuna aika moneen. Niin joo, totta, mutta sehän on niin kuin jostikin hyvä chili con carne, niin kyllähän se pitää. Niin, hyljekon carne. 700 grammaa nuoren hylkeen lihaa, 2 porkkanaa, 10 perunaa, 10 maustepippuria, 2,5 litraa vettä ja suolaa, ja sillä lähtee. Kyllä, just tuli eilen muuten uutinen uhanalaisista nisäkkäistä Suomessa, niin harmaan hyli on ainoa, joka ei ole nyt niin kuin vähentynyt viime vuosina. Sitä voi ihan huoletta myös metsästä. Otan tästä kirjasta vielä ennen kuin pääsitte kysymään, hyvä yleisö, omia kyssäreitä, niin näistä alussa jo tuli, mutta tunnan pahimmat MacBook-iskut, top 3 on istukka, iilimadot ja apinan aivot. Te haluatte ehkä kommentoida näitä skillisesti lisää. Ja Rivula puolestaan kulkukoiran keuhku Balilta, tonnikalan silmä Japanissa ja lepakko Tonnalta. Paneeksi jotain? Tuli syvä hiljaisuus. kyllä se jollain tavalla, se on ihmisen makuaisti aika hämmästyttävä, tai haju ja makuaisti yhdessä aika voimakkaat, koska niin kuin nytkin kun sä sanoit, niin saman tien mä saan 8 vuoden takaisen maun suuhun, niin se ei ole hyvä maku se. Kyllä, mutta kaikki mainitsemasi ruuat on lähiruokaa ja luomuruokaa, toisin kuin se, joka tuolta pakastealtaista kaikista marketeista löytyy. Usein ne, jotka sieltä löytyy, on raa'alla tavalla tehotuotettuja ja luultavasti koko elämänsä kituneita, keskitysleirimäisissä oloissa kasvaneita eläimiä, jotka on ihan samalla tavalla tunteneet kuin sitten vaikka tuo koira, jonka keuhkon Riku tuolla mainitsee. Niin se on semmoinen asia kanssa, joka tietyllä tavalla, jota me ollaan tässä MacBookissa ihan alusta asti haettu. Elikkä myös kyseenalaistamaan todella se että siellä pakastealtaissa oleva eläin on myös joskus elänyt. Ja miksi tietyllä tavalla se on jollain tavalla parempi tai huonompi kuin esimerkiksi koira. Niin, eli te ette tule löytämään onnellisen elämän viettänyttä kalapuikkoa pakastealtaista. Miettikää, mitä syötte.